Saisi jo Vääskylään matkalla. Tämmönen tuli kärkkäisen koneelta sponssina. En tiedä mihin käytetään, mutta tämmönen keskittiin hakee. Jännä nähdä kestääkö portteri. Kestää se. Vois lopuukin remuut kyllä. Mukava yksin pakata. Niin ja muita pyöriä. Push them away. The more that you're stuck in my brain, the more I'm mentally undressed. Like in fate. Mitä me tehdään tänne? Nyt mennään syömään. Mitä sitten? Sitten mennään varmaan ajaamaan. Onko hyvä keli? No ei voi paljon paskettaa. Just hyvä. Mä en mitään rupea. Se on. Sano, kun painaa kaasua. Mistä? Amkista. Amkista, en mä usko. Ei, tuu paloka, Seppa. Joo, aika rauheet äänet. Oi voi. Tää drifti joutuu. Eikä tässä ihan kummempia tota... Oliko driftailen pikkumapolla? Juu. Tehän tulee rengaspaikolla. Tää on vielä prokkista tää kesken. Joo, ihan peru. Tässä on ei kumia vielä takaisin. Välistään vaan. Juu. Eikä on nätti joutupetta. Oo. On helppoa. Jep. Miten ennen sen aikaa duunissa? Jep. Sama. Tää on vehitetty. Juu. Aika nättiä. Oo. Tää on itse pikkuilta. Etikä olet kuva. Etikä saa tuhannen... Siellä on jäänyt pessun tehty, niin voi yrittää lopaarit. Ai joo. Lopaarit ja... Mitä sä Sampo teet? Paskana tää pää. Onko hyvä? Eikö sä oikeesti ajaa tuolla? Tällä. Ei vaan tuolla pihalla. En minä tiedä. Pitäisikö tulla ensi viikonloppuna uudesta? Ei. Mitä sä teet? Mitä te teette? Tässä kahtataan ja ihmetellään Yamahan takajarrussa tuulla. Onko hyvä? On, se yllättävää. Siinä sä keksit. Se on nuuri. Yköselä purkkii. Yköselä purkkii. No niin, palaat äkkiä. Ai varmaan. Tämä vähän soltsekkiä. Niin kuin hiasena mun. On pelien peli. Joo, asialla. Eikä mä näe ykkösellä menee kuin makiasta. Joo. No kun hiasella on ielis. Menee jää. Kierros herkä, katsotaan mä kierroksia. Sulta asalle. Siltä tutti. Oikeinko kattoo noita kierroksia? Niin... Ei oo kaikunikaan näin mukaan auton perässä tullut kertaakaan. Ei. Vähän näin kuin välekarmo vauhdilla. Rahtilinjaa. Somperi. Rahtilinjaa. Ajaa tolle. Ei ajaa. Tullaan perille. Wow, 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 wow. Ota näin. Ei oo. Tälle. No, eikö, mä sanoin, että näin päin. Näin. Juu. Auttaa kertoa johonkin. Eikö, nosta vaan.
pikkusen se kyllä. Juu, meni mutkalle jo. On, otan tää kaasi. Joo, ajaa taaksepäin. Pakkia. Käsikö nyt nostaa? Ei sun tarvi varmaan nostaa. Tätä ovi kiinni. Ei varo, että ne ei sitten kippua niinku näin. Sehän on aika jyrkkä tuo niin. Oikti varovasti. Eikä no. Käännä tuomi toisinpäin, että kippaan ne on kauhalla. Miettä vähän pyöri. Laita se lukko se ovikseen paukastaan kohta lasiposketsi. Tästä ei nyt tee mitään. Veikkaanko siirtää tuon alastoon niin tuonne? Ei riitä, että laittaa 5x nopeutus tähän videoon. Vittu se kippaa. Se kippaa kyllä. Se kippaa! Se kippaa ihan justiinsa! Se kippaa! Hää? Se on kiikkerä kampe. Mitä Johan? Ihan hyvä. Mitä idea? Ihan hyvä. Kuva vaikka YouTubea. Kuva. Täällä on nykyään aika paljon YouTubea. Sapaatomia, kun sä kuvaa. Niin. Nyt tulee kova. All right. Pikku sivuvilttu siitä vielä. Millähän tuo kippa? Vähän se pelottaako? Eliel. Mikä on päivän suunnitelma? Nyt käydään syömässä ja vähän herätellään itseä ja sitten lähdetään pikku hiljaa valumaan taas tuonne petiikseen. Mitä me ollaan lähdössä hakemaan? No Aato kävä hakkeen, se oli vähän eksynyt tuossa vissiin yöllä, niin kävä hakeen eksynyt lammas kotiin ja lähdetään katsoa, että miten meidän päivän ajot lähtee sujumaan. Yeah. Tuli Jariksellä tänne. Käypä pölli tuolta saa. Tästä videostahan tulee varmaan ainakin omasta mielestä paska, mutta me ollaan lähes sinne Espanjaan ja me haluttaisiin alkaa kokeilla tehdä YouTubea, niin me ajateltiin, että ihan varmaan millainen tulee, niin laitetaan julki. Ehkä se siitä lähtee. Aina vähän tämmöstä, kun jätkien kanssa reissu, että seuraava päivä voi vähän venyä niin aamusta. Nyt tekin piti hakea. Tää niin jätkät niin vähän niin hajaantuu tuossa yöaikana aina jostain syystä. Mitä meni päivä? Ja mitä me nyt tehdään? No päivähän meni sillä tavalla, että me oltiin petiksessä ajaamassa ja oli ihan kiva kavereiden kanssa ajaa. Ja nyt te ollaan Jyskää satamassa
saunalautalla, odotetaan, että sauna lämpiä ja käydään vähän uimassa ja aamulla mennään sitten nukkumaan ja aamulla aikaisin petiksi. Joku ihme ääni rupes kuuluu sieltä. Kenä tulle? Joo, Sampo. Jätti, tuliks sä hakemaan mut? Joo, joku kai mä... No minä otan tämän mun ruumissakin mukaan. Niin... Ruumi. Joo, no eiköhän me tästä lähdetä. Mikä sinä on auto, että yö aikana jengi mennään naukkaan? En tiedä, oli putkassa. No missä sinä olet? Minä olin. Se. Jätkänä. Mumppanit ja lapsi. Ei kiusaako illalla, kun se on nähdään märkiä paperit. Eli oikeesti sentään. Avaa sitä ovi. Täällä on olisiko joku mennä syömään? Ei oo kyllä tullut hirveesti hajoita kuvattuja, yllätys, mutta... Kuvataan joku video sitten. Jee. Nyt pitäis laittaa tuo Winsingersi tuohon. Uus. Käräjältä tuli kärkkäisen koneesta. Maksu sieltä antoi sponssina, että saa pojat hyppiä. Suuret kiitokset. On hyvä. 3780. Ja helppo asentaa. Eiköhän se meidän käytön kestä. Lujempi kuin teräsvaijeri. Turvallinen. Meille just sopii. Tänhän voisi tehdä järkevästikin ja sitoa tuohon kiinni ja vetää tonne, mutta mun mielestä olisi hauska myös. Tuohon kiipiäis tonne. Haluaisitko kiivetä? Kyllähän sä kiipiät. Kyllähän se Aatu kiipi. Mulla on kaikki varuuset päällä, ei missä. Se on hyvä, niin jos tippuu, niin ei käy mitään. Astui harhaan. Mitä se nyt meni? Pikku prokkis. Meni vähän naru meni vähän väärältä puolelle, niin testaa nyt. Hyvä irrottu tuolta, niin ei tarvitse katkaista tuota. Heiltää vähän sen. Toiseen suuntaan. Ei mahu. Aika hiinä. Se on se vaihettu se. Se on helpompi vetää poikki. Ei oo tuo oikein kyllä. Häh? Kenen tää sitten on? Tää on käytetty vähän se. Mistä tää? Tuolla tuo, mikä sille tuli kotari. Mut eli meijä. Niin jotainkin. Tää tuli muuten piuhalle. Tuu pitää tuulen suojaa. Siis mun vaatteet rupee haisemaan. What? What? Tää sä teet? Se on tolppa apina. Siellä on apina tolpassa. Sähän voit periaatteessa tulla pois sieltä. No ei mä tiedä tarviiko välttämään. Hei, siitä flippaa. Ai siitä voi halleen. Ohi! Oho. Hei, nyt kävi oikeesti ehkä aika nolosti. No. Ei välttämättä näkynyt piuhalla. Katso ite tästä ja kamera osoitti johonkin tuohon. Noniin! Katsotaan kestääkö. Ei kestä peikolla, ei kestä jäjeessä. Ei vetää käteen! Poro, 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 poro! Lähtee sormet irti!
Ai että. Mulla on vielä sormia paikka. Mulla on sulla sormia. Ai saa. Pahan näköinen. Aika paha. Käy rokkeen. No niin vin. Hyvä kautta. Kuna. No. Mitä kävi? Menikö se tuli välli? Mikä? Ei p***. Ja uudestaan. Nyt kävi näin. Se ei oo sinä rulla saa perhana. Hello Varko, eiku vaan. Mä voin käydä testa. Ja se joskus tipaa, niin elää nyt. Kaula ympäri. Miten meni koko matka sitä puhuin päällä pitkin? Nätimpi päällä. Tää on niinku kunnon työntekijät tuossa ajamassa Rossia. Yks ajaa ja loput kahtoo. Vai sitten kunnon tekijät ei ajaa. Ei. Ajaa arkin ryömiehen näköön. Tää kunnon mies. Kunnon ammisaa. Itse sä käännettyä? Kunnon mies. Käännessä puheella. Totta. Kyllä kova hakkeroima. Siellä lähdetään hyppimään. Meillä on testissä uusi köysi. Toimiiko? Jännä nähdä. On mennyt ilta. Aika nähtiisi pojat flippailee täällä. Jengi viihtyy. Miten Veikala pyörii flipit? Ihan hyvin. Mä oon vaan oottanut, että sä tulet haastattelemaan. Anna, mä nyt tuli haastattelemaan. Kiitos. Otettu tästä. No niin. Ne pyörä toimii. Pyörä toimii. Jontun billetti hoitaa. Vähän hämärä hommia, mutta kyllä jengi viihtyy. Vai viihtyykö jengi? Viihtyy. Hyvä, että viihtyy. Viihtyy. Kyllä. Sopivan mittainen. Vaikka YouTube. Joo. Kiitos SFT-ukoille.
Vessalle majoituksesta. Sitä oltais Yliveskas löytty. Rankiosuus ees. Käyttää romuutteja ja vettä huonompaa.